Eli oikein hyvää iltapäivää teille kaikille. Minä olen Marian Nauttunen ja Taidemuseon puolesta olette taas oikein lämpimästi tervetulleita tämän viikon Taidevarttiin. Ja niin kuin teistä varmaan jo monet tietävät, että Anita Snellmanille Ibizan saari oli hyvin läheinen. Ibizan saarihan kuuluu Balearien saariryhmään, siis samaan, johon kuuluu esimerkiksi Mallorca, saariryhmä siellä Välimerellä. Ja tästä Ibizasta tuli tosiaan taiteilija Anita Snellmanille hyvin rakas ja innoittava asuinpaikka jo 50-luvun puolivälistä lähtien. Ja valtaosa hänen tuotannostaan on syntynyt siellä, niin kuin näissä ympärillä olevista teoksistakin näkyy. Niistä välittyy hyvin, hyvin vahvasti se Välimeren väriskaala ja valo. No, oman talon Anita Snellman hankki sieltä Ibizalta 1963. Ja se talo oli semmoinen hyvin vanha maalaistalo siellä saaren maaseudulla, aika syrjäisessä paikassa. Se kuului Don Carloksen kylään, mutta niin kuin täällä sanotaan, kirkolle oli matkaa 6 kilometriä, lähin kauppa oli 4 kilometrin päässä ja Ibizan kaupunkiinkin oli lähes 30 kilometriä. No, siellä talossa ei ollut mitään nykyajan mukavuuksia. Siellä elettiin hyvin vapaata, yksinkertaista ja askeettista elämää. Ja mä luen otteen tästä Leena Ahtola-Morhausin toimittamasta kirjasta, näitä Anitan tuntoja ja ajatuksia pian talon muuttamisen jälkeen. Hän muutti sinne tyttärensä ja miesystävänsä norjalaisen taiteilijan Paul Kvevikin kanssa. Ja kesäkuussa 1963 niin Anita Snellman kirjoittaa kuopiolaiselle ystävälleen Anna-Maija Nenoselle, jonka muotokuva on tuossa välikössä. Näin. Asumme, Paul, norjalainen ystäväni, erossa maailmasta yksinäisessä maalaistalossa, jonka omistaja on muuttanut perheineen Ibizan kaupunkiin puusepäksi. Serkku, joka pitää meidät vuohen maidossa ja perunoissa, hoitelee meitä. Hän pitää tämän talon suojissa lampaita ja pari porsasta, joita tulevat ruokkimaan illoin ja aamuin. Heidän oma talonsa on 1,5 kilometrin päässä. Kukko ja kana ruokkivat itse itsensä, joten munia meillä on. Niin on farmia ja se on hauskaa. Olimme onnellisia, kun löysimme tämän talon heti viikon sisällä tänne Ibizaan tulomme jälkeen, sillä itse kaupunki ei maistunut ollenkaan. Oli enemmän turisteja kuin koskaan ja tingeli-tangeli taiteilijuutta, biitnikkejä, baarit täynnä. Tämä talo ei tietenkään ole luotu ateljeeksi. Ibizalaistyylin mukaan ikkunat ovat olemattomat, pienet räppänät ilman lasia, luukku, jonka voi sulkea. Mutta ovi auki voi jotenkin työskennellä, vaikka etupäässä täytyy maalata ulkona seinää vasten. Sitä seinää vasten, joka on kulloinkin varjossa. Itse joutuu kuitenkin seisomaan auringossa siristelemään silmiään, niin että ei taida olla hyväksi. Mutta ihmeen työssä kiinni olen ollut iltaan asti, jolloin on pakko lopettaa, pestä nopeasti siveltimet, joutua illallisen tekoon niin, ettei pimeä ihan yllätä. Vaikka tahtoopa se aina vain yllättää liian aikaisin niin, että pimeässä pitää valvoa riisin kypsymistä, meillä on tulisijaa ulkona, ja sitten kattaa pöytä ja sytyttää öljylamppu sisällä, koska ulkona tuuli sen sammuttaa. Ja niin poispäin. Eli tässä niin kuin hyvin tulee esille sitten tämä, minkälaisen talon hän hankki. Ja talosta tuli todella hyvin rakas paikka hänelle ja sen talon ympärillä oli hyvin rehevä puutarha, joka oli taiteilijalle hyvin tärkeä. Hän on hyvin tarkka sen hoidosta. Ja siellä, niin kuin tässä otteessa luin, niin siellä pihapiirissä sitten asusteli eläimiä, lampaita,
porsaita, kanoja, kukkoja ja kissoja, jotka jo ennestään olivat Anita Snellmanille hyvin rakkaita. Mutta erityisesti hän kiintyi kukkoihin ja kanoihin, ja kissojen tavoin niistä tuli suorastaan perheenjäseniä, joilla kaikilla oli omat nimensäkin. Ja Leena Ahtola on todennut, että erityisesti 60-luvusta tuli Anita Snellmanin tuotannossa tämmöinen kukkojen kausi. Meillä on nyt tässä esillä komea kukko vuodelta 1967, kankaalle maalattu öljymaalaus, ja tämä kuuluu kuopiolaiseen yksityiskokoelmaan. Leena Ahtola Morehouse kirjoittaa: nämä itsetietoiset tepastelijat ja aamun aukaisijat riemastuttivat Snellmania monella tavalla. Höyhenpeitteen värikkyys ja kimmelys auringossa valloitti myös taiteilijan mielen, niin kuin nähdään isokokoisissa teoksissa. Anita Snellman maalasi psykologisella silmällä kukkonsa. Niiden itsevarmuus ja hallitsevuus sai arvoisensa sijaan monumentaalisina muotokuvina. Hyvä esimerkki. Kukoilla oli myös komeita nimiä, kuten Columbus, Salvador, Don Quixote, Pietari. Tämä on Don Quixote. Ja se Salvador on myöskin esillä. Siellä oli musta kukko jossakin vaiheessa. Ja se musta kukko, se oli ihan te ensimmäisiä. Niin sekin löytyy täällä näyttelystä tuolta pitkältä seinältä. Siellä on se musta kukko Salvador punaisen puun juurella. Taiteilija eläytyi kyllä myös niin kuin kanojen osaan, ja kanoistakin on hyvin viehättäviä, ei ihan näin monumentaalisia muotokuvia. Tässä seinän takana on Tonita-niminen kana. Ylipäätään niin kuin nämä kanat ja kukot, niin he saivat aikaan taiteilijassa hyvin syviä tunteita, ja hän kovasti kiintyi niihin, ja niiden menettäminen oli suuri murhe ja tragedia suorastaan. Hän on kuvannut kun hän on surru ja itkenyt yhtä kukkoa, minäpä luen taas tästä hyvin kuvannollisen sitaatin. Erässä kirjeessä ystävälleen vuonna 1964 hän kirjoittaa näin: kukkoakaan minulla ei enää ole, sitä minun kukkoani, alleviivattu. On kyllä kaksi laulutaitoa opettelevaa, valkeaa ja luonteetonta, elokuisia poikasia. Sen minun kukkoni veivät serkun taloon syksyllä. Kävin siellä tervehtimään, ja aamuisin ja muulloinkin, ja kuulin kyllä sen äänen, komeampi kiekaisu kuin yhdelläkään toisen kylän kukon. Min tup, sanoin silloin Paulille. Joulun jälkeen en kuullut sen laulua. Pari kertaa olin kuulevinani, mutta ei se ollutkaan minun kukkoni. Menin sitä katsomaan taas uutena vuotena. Menin suoraan talon taakse, jossa on jonkinlainen kanatarha, kun ei näkynyt pientareilla. Tiu, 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 tiu. Kanat vain pyörittelivät silmiään. Kukko ei tullut, vaikka huusin kovempaa. Mutta sen sijaan tuli Maria, nuorikko. Sanoin, missä lienee kukko. Maria oli kukon vihollinen. Kukko yritti häntä joskus nokkaistakin sääreen ja ryhdistäytyi aina kaikki ne höyheniinsä, kun vain näkikin Marian. Maria oli joskus heittänyt sitä kivelle. Ja piti muutenkin elämää taisteluvalmiina. Ja estain la barrigas. Eli se on jo vatsoissa, sanoi Maria iloisesti. Antonio haki sen jouluksi. Antonio on tämän meidän talomme omistajan poika. Oli kukon hakenut moottoripyörällä. Perheensä asui Ibizassa. En saanut sanaakaan sanotuksi. Seisoin vain selin ja kirosin Marian, joka ei ymmärtänyt lähteä, että olisin saanut valtoimenaan itkeä, seistä siinä ja nieleskellä kyyneleiden sokaisemana. Ei auttanut muu kuin vain kiireesti lähteä perään vilkaisematta, juosta alas rantaan, jossa laineet kohisivat niin voimakkaina, ettei edes oma voihkintaansa kuullut. Taaskin tässä pitää kuivata kyyneleitään, kun rupeaa kirjoittamaan tämmöisiä murheellisia uutisia. Ei pitäisi.
kurjinta, kun käyttäytyy tuolla tavalla, niin sitten pitää taas selittää ja pyytää anteeksi, etteivät ihan omituisina pidä. Eihän Maria voi edes käsittää, että yhden kukon takia itkettäisiin. Myös kirjailija Anita Konkka on muistelmissaan kertonut tästä Anita Snellmanin talosta siellä Ibizalla ja elämästä siellä. 80-90-lukujen taitteessa Konkka vieraili siellä ja hänestä tuli myöskin sitten tämän talon kissojen ja puutarhan hoitaja sillä aikaa, kun Snellman itse oli poissa sieltä, esimerkiksi Suomessa. Ja Konkka sanoi, että hän sai hirveän tarkat ohjeet. Melkein 30 kohtaa oli, mitä pitää muistaa puutarhahoidosta ja kissan hoidosta. Mutta siinä vaiheessa siellä ei sitten enää kukot ja kanat tepastelleet. Ja luenpa vielä otteen tästä Konkan kirjastakin. Hän muistelee näin. Toteaa hänkin, että tämä Anitan taloa ympäröi rehevä puutarha, joka oli hänen silmäteränsä ja maalaustensa inspiraation lähde. Kukkoja ja kanoja ei enää ollut. Puutarhassa oleili 4 nuorta kissaa. Yhdellä niistä oli epilepsia. Sille piti antaa joka päivä 8 ihmisten epilepsiaa tabletista, ettei se saisi kohtausta. Sillä oli lempeä luonne ja kauniit sinertävät silmät sekä mustat hymypilkut suupielissä. Talon kukko oli tehnyt itse murhan. Se oli hukuttautunut kaivoon. Se ei kestänyt kurjaa ja yksinäistä elämänsä sen jälkeen, kun sen oma poika oli ajanut sen metsään ja valloittanut siltä kaikki kanat. Poika kävi sen kimppuun tappamisaikeissa aina kun näki sen. Anita suri menetettyä malliaan. Se oli ollut ihmisrakas kukko, oli istuskellut hänen sylissään ja pitänyt kaulan rapsuttelusta. Eli nämä sitaatit, mitä luin, niin nämä kuvaavat hyvin Anita Snellmanin rakkautta eläimiin ja erityisesti kukkoihin, jotka olivat tämmöisiä innoittavia maalauksen aiheita ja malleja. Ja tosiaan niin kuin voidaan puhua ihan kukkon muotokuvasta tämänkin Don Quixoten äärellä. Ja tosiaan täältä löytyy näitä, se Tonita-kanaa tuolta ja Musta Salvador tuolta. Ja tässä kirjassa on myöskin kuvattu mustakukko Salvador ja valkoinen kana Bianca. Ja sitten on tämä Don Quixote vähän erilainen versio. Tuolta löytyy. Ja kun kierrätte näyttelyä, niin voitte bongata niitä kissojakin vähän siellä sun täällä, että niitä on aika monessa maalauksessa. Tässäkin nämä lähimmät kissat. Ja tietysti niillä oli kanssa hauskoja ja hienojakin nimiä. Esimerkiksi tässä seinän takana on kissaemo, jonka nimi on Mississippi. Hän on siinä poikastensa kanssa.